No niin, saatiin nyt haastateltavaksi paluumuuttaja Rapakon takaa, eli Joonas on muuttanut takaisin Suomeen. Sä viimeistelet sun väitöskirjaa liittyen tahtituotantoon, ja mä haluan kysyä sulta, Joonas, että minkä takia tahtituotannossa tuotanto virtaa paremmin? Joo, hyvä kysymys, Sakke. Eli verrattuna tähän niin sanotusti perinteiseen tuotantoon yleensä ollaan keskitytty siihen, että miten suojellaan sitä yksittäisten työryhmien toimintaa, sitä, että vaan tuotannossa koskaan työryhmät ei törmää toisiinsa tai vaikka näet toisiinsa siellä niin kuin työmaan aikana. Ja tahtituotannossa se kysymys tai tilanne on käännetty ehkä silleen päälaille, että halutaan saada ne ryhmät toimimaan yhdessä. Saada ne ryhmät miettimään, miten me luodaan aloitusedellytykset toisille, miten se arvovirta tapahtuu siellä tuotannossa, miten me saadaan esimerkiksi asunto tehtyä valmiiksi mahdollisimman tehokkaasti niin, että ne ongelmat ratkaistaan yhdessä siellä. Ja yritetään ennemminkin tuoda niitä ongelmia esiin, kuin välttelee niitä, koska pitkällä aikavälillä silloin se virtaus parantuu ja saadaan luotua parempaa arvoa asiakkaalle. Semmoinen ajatus tuli mieleen, että itse kun aikoina olin työpäällikkönä, niin tuommoinen asuntokohteen sisätyövaihe saattoi kestää vaikka niin kuin 30 viikkoa tai näin, niin osaatko sanoa, että mikä nykyisin rakennusliikkeet, kuinka nopeasti ne parhaimmillaan saa tuommoisia sisävaiheita tehtyä? Osaatko sanoa mitään viikkoja tai prosenttimääriä? Onko ne kiristyneet sitten niin kuin viimeisen 5 vuoden aikana? No suoraan niin kuin viikkomäärin mä en ehkä osaa sanoa, että se varmasti riippuu paljon kohteesta ja paljon, että mikä se laajuus on, mutta kyllä niin kuin, mitä tahtituotannon kanssa ollaan nähty, niin yksi ensimmäinen tekijä, mitä tapahtuu, kun virtaus paranee, on se, että sisävaiheen läpimenon aika lyhenee noin 1/3, noin 30%. Ja me ollaan niin kuin hypoteesina ajatuksen tutkimuksessa on se, että silloin kun me saadaan vielä enemmän näitä elementtejä mukaan, saadaan jatkuvaa parantamista hankkeiden läpi, niin ehkä noin niin kuin läpimenojen puolittaminen voi olla niin kuin täysin realistinen tavoite. Hei Joonas, kiitos paljon. Tämä oli tosi mielenkiintoista, hauskaa konferenssia. Kiitos paljon.